No ei se nyt tunnu enää niin pahalle. Tästä on 8 vuotta sitten aikaa jo, että tää nyt on ihan silleen tutuksi tullut jo tää asia mulle, mutta kun se ei edelleenkään jo tuttu kaikille, niin ihan hyvä. Että mähän en ole vaarallinen ihminen, enkä taadutakaan ihmisiä sillä, että voidaan ihan kosketellakin. Kiitos. Kiitos paljon teille, kiitos. Hyvää kesää tsemppiä. Kiitos samoin, kiitos. Joi. Hei. Hei, kiitos. Kiitos, thank you. Hyvä. Kiitos. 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 Kiitos.